Jasmin Jes on meidän kesän nuori taiteilija. Olen ollut täällä tosissaan residenssissä aikaisemmin ja siellä syntyi oma kokoelmansa, mutta nämä on nyt sitten uusia teoksia, jotka on täällä tänä vuonna esillä. Mulla oli oikeastaan tässä vähän niin kuin kaksi eri teemaa, että täällä on toisella puolella oikeastaan ripustettu tätä Suomen luontoa ja luontoa kuvaavia ja tuo toisella puolella sitten näkyy ehkä enemmän miten ihmisen jättämät jäljet ja semmoinen eläimen näkökulma tähän muuttuvaan ympäristöön näkyy. Se on nuorelle taiteilijalle suuri kunnia saada olla mukana näyttelyssä, jossa on mukana näinkin upeita vanhoja konkreita. Joo, tämä nuoren taiteilijan nimitys tuli mulle ihan täytänä yllätyksenä ja se on ollut kyllä ihan loistava asia ja olen siitä todella otettu ja mä toivon, että tätä työtä saa jatkaa vielä monta vuotta. Hyvin on onnistunut tuo aihe ja näyttää elävältä. Mukava kuulla. Miten sinulla yleensä lähtee, miten sä aloitat tekemään jotain teosta? Että onko sulla siinä aina joku tietty kaava, miten sä lähdet tekemään? Minä olen koko ikäni kerännyt näitä aiheita tuonne pääkoppaan, eli ne on siellä muhimassa ja sitten jossakin vaiheessa käy semmoinen klik-ilmiö, eli tuntee, että nyt tämä aihe on kypsynyt riittävästi ja nyt sitä voi ruveta työstämään.